Lapsukaiset, tervetuloa jälleen kerran takaisin Video Spacein video joulukalenteriin. Minä olen Videopukki ja tulin tänne avaamaan teille luukun numero 2. Ja koska se on toinen päivä joulukuuta, sehän myös tarkoittaa sitä, että Video Space Vilhulla on tänään syntymäpäivät. Joten muistakaa tulla sitten illalla katsomaan live-lähetystä. Siellä vähän perataan taas videohyllyjä, ainakin näillä näkymin, kun tätä kalenteria nauhoitetaan, niin puhutaan siellä sitten lisää ja vähän otetaan peri ehkä synttäri sihisevää juomaa sitten. Mutta nyt sitten palataan joulukalenterin parin. Eri ideahan on siinä sitten, että eräs Videospace-kanavan katsoja lähetti tänne 20 filmin videopaketin, valtavan paketin tässä, jossa on erikseen paketoituja videofilmejä. Ja mä sitten päätin siitä, että minähän avaan ne kuule jokaisen paketin erikseen sitten jokaisena päivänä. Joten mulla ei ole mitään käsitystä, mitä tässä seuraavassa luukussa on. Viime luukussa oli täällä tämmönen herkkupallero nimeltä Vieraissa. Mutta katsotaanpa nyt sitä, mitä Jyri Kilpeläinen on pistänyt luukkuun numero 2. Oho, sehän näyttääkin vähän pienemmältä. Tämä ei olekaan sitten VHS varmaankaan. Mikään minun videobookin tietämä VHS ei todellakaan kyllä mahtuisi näin perkaleen pieneen boksiin. Vaikuttaa ehkäpä Blu-ray-levyltä, mutta pukki ei perkele tiedä mistään mitään. Tämä ei tarkoita hevon vittuakaan. Se tarkoittaa hevon vittua, koska minä avaan nyt tästä perskalle tämän videopaketin sitten ja ei vittu. En todellakaan, pukki ei todellakaan perkele ole katsonut yhtäkään näistä Tom Hanksin, mitä näistä nyt. Nämähän perustuu johonkin kirjaan, nämä enkelit ja demonit ja mikä se toinen oli, se Da Vinci-koodi, joo. Olikos tää Ron Howardin ohjaama vai kuka perskillä oli tän ohjannut tän sarjan? En nyt muista, mutta siis tässä on kovat näyttelijät kyllä näkyy olevan toi tyyppi, mikä näyttelee Obi-Wan, Ewan McGregor, joo. Mutta joo, minun videopukki perskalle ei todellakaan ole tämmöistä katsonut, mutta en tiedä sitten, onko tää semmonen, mikä mun edes tarvii katsoa. Olisiko tää tämmönen paskasaavin arvoinen elokuva? Ymmärtääkseni tämä on jatko-osa sitten tälle enkelit, sakeli Da Vinci-koodille. Joo. Eli näin, mitä mä oon oikein ymmärtänyt, niin Vatikaanissa ollaan ja siellä jotain tämmösiä mysteeriä. Siellä selvitetään jotain niin kuin vanhaa Leonardo DiCaprio tulkitsemaa koodia sitten. Leonardo da Vincin koodia. Ja sitten jotain tapahtuu, joku salaliitto löytyy sieltä. Ja no, jos nyt oikein osaan sanoa, niin enkelit ja demonit on sitten vähän niin kuin samaa sorttia sitten jatko-osaa siihen sitten. Katsotaas nyt sitten. Eli meillä on Sony Pictures Entertainmentsin tämmönen Blu-ray-levy. Aika hyvän kunnossa näyttää olevan. Ja tässä lukee, että Theatrical ja Extended Cut myös. Eli varmaankin sitten, jos tämä joskus aikoo katsoa, niin kannattaa katsoa sitten tietysti kaikkein pisin versio, että kärsimys on taattua. Hei, auttakaa perkele pukki ja kertokaa sinne kommenttikenttään, että onko tämä semmonen elokuva, joka on paskasaavin tai yleensäkin katsomisen arvoinen elokuva. En oo mikään Tom Hanks-fani, en oo mikään, tiedäkö, todellakaan tämmösten elokuvien mysteeri, thrilleri, mikä onkaan tämmönen salaliitto, uskonnollinen salaliitto, elokuvien ystävä, joten en tiedä siitä mitään, joten pukki tarvitsee perkele apua, joten pistähän kommenttikenttään ja paina tykkäät videokalenterista ja tilaa kanava, jos et on vielä tilannut. Pukki on puhunut ja nähdään illa sitten, hei.